nyt on poistettu tää Pixelger, mut silti, kattokaa. Mulla lukee Tap to Go multiplayer. Sitten mulla on Drop Pay. Mä oon Golden Teakoissa. Mitä? Sitten täällä ei oo mitään, mitä mä nostan. Tää on niin outoa. Okei, nyt mä otan tästä Pixeltonista uuden sarjan. Eli, eikö sitten? Auth. Pool Party. No niin, mä ajattelin tehdä tässä niinkun enkkukanavan. Mut sit mä en tehnytkään. Koska mä halusin puhua suomea. Eli, ei kun mennään nyt tähän peliin. On ihan sikahuonoita söitä. Tosissas. Ei. Se tuli takaisin. Ei. Sitten me käytän tän flamethrowerin. Aivan mitä mulla ei oo. Sehän on. Jos, granate kill. Kuolkaa. No. Ei näin voi tehdä. Ei näin voi vaan tehdä. Sä ymmärrä. Oi, jos pitää laittaa granaattia. Noin. Se on sosiaalista. Dead. Hehehe. Mulla on häviö ihan... Ei. Kuole koira. Heitän granaattikannan saada. Ja. Mulla tossa on vähän parempia juttuja, mutta... Niin, askari. Ai, askara. En mä nähnyt kumpi se on. Askarit. Okei. No. Tää jatketaan näin. Windy-runner kuolisi. Niin. Sitten tää granaatti tähän näin. Ei jos pitänyt ottaa. Ois pitänyt ottaa. Kuola Jänis mä en tykkää. Siis, tää on Jäniksestä ihan tuo. Tässä pelissä on vastuksena niin jokaisen kiva. Tuonne voisi kyllä heittää granaatin. Heittää tonne. Noin. 2 killiä. 1. Ihan hyvä kuitenkin. Mikä ihmeen haisin? Panda. Mene pois. Älä nyt heitä mitään granadeja. Vitsi toi kämppii tää jatketaan. Ei, me hävitään. Yksi kill. -6 droppi. Okei. It's okay. Egi. Mulla on pettynyt mennä käytä niitä. Niin. Ja kaikki mun lemmikit jäi tänne. Oikeesti. Oikeesti. Joo.
Kaikki mun skinit on jäänyt tänne, mitä mä oon tehnyt. Todennäköisesti. Niin, mutta yhtään mun aseesta ei oo täällä. Mä oon ostanut tämänkin. Oh. Okei, mennään nyt toiseen maahan. Mulla on duel täällä. Kaikki ihmettelee, mitä ihmettä. Okei, avataan nyt näitä chestejä. Kaikille mun timanteille. Ja lisää vaan. 10. Nice. Okei, no niin. Kiitos mun kakoi. Tää oli sellainen testivideo. Mut sit nähdään toisessa videossa, joka on nyt vähän... Tämä on vähän parempi, okei. No, moikka.